No niin, tervepä terve, meikälä se nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuteen videon pariin. No mitä on hienoa, että lokakuun viimeinen viikko käynnistyy. Joo. Ajatellaan, lokakuinen viimeinen viikko käynnistyy. Joo. Huhhuh. Vielä kerran huhhuh. Näin pois päin. Kyllä. Joo. Näin nopeasti käynnistys viimeinen viikko. Nää ihmi on jo ohi. Sitten on jo, kun ävi on ohi, eli sunnuntaina loppuu, niin on, niin sitten on jo yksi kuukausi vielä. Näin no, noin siksi viimeinen kuukausi vielä jäljellä, 2021. Eli toiseksi viimeinen on marraskuupäivä. Näin siis kuukausi tänä vuonna. Ajatellaan näin jälkeen. Vuosi on mennyt. Se on mennyt ihan liian nopeasti. En mä tiedä, että miten. Aika hassua, että tämä lokakuu vastikänsä niin kuin alkoi. Ja nyt se on jo loppumassa. Viimeiseen kuukaus intro ja outro on tulossa. Eli maanantaina kello 12. Täällä tuulee. Se on hassua, että miten näin jääkin. Noin kuukausi on mennyt. Meitä saa kutin nopeasti. Et. Onko tääkin viikko jo melkein ohi? Viikossa on ne maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, 7 päivää. Kyllä ne 7 päivää menee aina liian nopeasti. No. Hei voi mitä. Ja Ivanin suulirokin keikasta jo 3 kuukautta aikaa. Ajatellaan, 3 kuukautta aikaa on Ivanin suulirok keikasta.
vesi on vähän noussut. No, ei nyt näe. Päästä töihin, kun täällä on tulva, jos toi nousee ihan korkealle. Härmii vaan, että teen näitä vaan pimeäkuvan. Kun nää on niin saako niin pimeänä vielä. Niin enää kadulla mukaan tehoa. Joo, näin. Viimeinen lokakuun viikko sitten käynnistyy. Ajatellaan. Kohta on marraskuu. Ei oo enää kauan, kun se on. Enää viikko. Viikko ja 7 päivää. Joo. Mun hei, video näin olla nyt tässä, se on moro.